No niin. Kokeillaan, kauanko Laslo jaksaa polkea täysillä tällä muodilla. Meinaa siellä on vastustasot nyt ihan tapissa. Mitä saa? Tällaista tasasta vauhtia, jos jaksaisi edes mennä. Saas nähdä. Katsotaan. Meneekö edes puolta tuntia? Joo. Tässä mennään. Saattaa ne rupea polvi vaan vihlamaan. Saa nähdä, jaksaako edes puolta tuntia. Tällä täysillä mennään. Sitten täytyy kyllä puolen tunnin päästä vähän helpottaa tuota jäykkyyttä. Ei käy nivelillä liian rankaksi polvinivelille. Muuten mennyt aika hyvin. Tälleen rauhallisesti. Pikkuhiljaa tulee hiki. Mutta näillä mennään. Tällä moodilla. No niin. Puoli tuntia täys. Mennään vielä tällä samalla edelleen. Katsotaan, jaksaako vielä toiset puoli tuntia. Katsotaan. Tän Laslon käy. Joo. Yllättävän hyvin tässä on jaksanut saatana samalla vetää tunnin perkele putkeen. 5 minuuttia vielä jäljellä. Siinä on peksejä jo. Tuleekohan ennätys? Isoimmalle vastukselle. Portti 3 moodilla vedetään tässä. Näin, loppuun asti. Yllättävän hyvin tähän mennään. En joutunut pienentämään vastusta yhtään. Tälle. Jahas. Siinä meni tunti, saatana. En tiedä, tuleeko uudet enkat lukemissa. Mut nyt vedettiin vittu aika kovalla moodilla jo. Mitä nyt jakso vauhtia pitää yllä. Suht kohta rauhallista tahtia kumminkin. Joo. Pitäisikö vähän laskea tosta kevyemmäksi vetää toinen tunti. Tossa on minimimoodi, tai siis vastustaso. Täällä on tullut polettu aika usein ja sitten täällä kolmosella tuli vedettyä jo. Ei tällä kun... No, laskes niin. Vittu. Tällä on tullut vedetty aika usein jo. Tällä on tullut vedettyä, mutta nyt olin tuolla isoimmalla vastuksella tunnin saatan. Joo. Näin. Nyt riittää. Nyt riittää. Ja tällaista tänään. Siinä oli tiistain kevyt pieni tunnin pyräily. Tänäihin kuviin.